pikataan Vincentille FP:lle. Mikä on kaikista paskin toplane, mitä voit pikkaa? Joo, B1 Riveri hullu. Me annetaan Saurukselle muuten lees, niin sit ne ei pikkaa. Se voisi olla Riveri. No niin. Puuhalle annettiin Kali. Mitä? Mä en tiedä. No ei tiedä, että mä pelaan Kalista. Hei, se ei tiedä mun Masteri 7 sanaa. Mullakin on tyyli Master 7 Kalista jollain accountilla. Täällä deittailla vähän teitä. Joo. No siinä se oli. Tita MPT jäi. Wait, kattiinko se makeita Lucian? Tossa on kyllä meemiarvoa. Sehän jo sikattiin. Kyllä on se VM-arvo kyllä. Miksi täällä Sonalla on peli eniten tappoja? Come on guys. Ei oo saatu farmia kouluttaa täällä. Kävi paha. Nää on muuten saada. Ei vitosessa mitään! Ei pois, Ine. Ei vitossa mä menen tulelle. Ei! Älä tee. On mulle. Ei ja en tiedä. Toimi mummolle. Mulla ei ollut mitään vitu hajua, mitä toi hahmo tekee. Vaan hypii ja heidi ja taas pelle. Mä jätän Ultimate Bravery. Ja Janna Buddi on kyllä aika mielenkiintoinen. Siis mä tuun legit varmaan. Toi on ekassa itemissä. itemissä. Mä kengät ja sit mä lähden menee. Siis... Mä tuun nyt tos. Okei, joi. Ja lippu, pup! Okei. Ja helppo. Ja Divelle. Siitä vähän Kommunismi. Jaha, No niin. lyö sitä kaveria, pum! Tää nokkari on ihan. Ei ole mitään damagea. Vähän läkätään kyllä. Ehkä vähän hauskaa. Pitää kuolee pian! Naa. Läpi hiili. Pitää kuolee pian! Mikä tää hiili on? No! Ei voi tehdä mitään tuolla. Defable. Ei oo. Tää on Defable. Tää ois ollu Defable. Tää vittu Victor, niin mitä vittua? Se ei tuossa oo mitään järkeä. Nää oli kyllä vähän laittomia Vietnam Guerrilla taktiikoita Jannalta. Hei. Ai joo. Mä kävin muutaman kerran vaan siellä. Sä olit muutaman kerran topissa ehkä, et botissa jo. Tankkeja. Luulee, että täällä on tankkeja. 0 kappaletta näyttää olevan. 0 kappaletta näköjään. Oh no! Ei, se on sun mun pentakilli, kono... Se taisi olla mun pentakilla. Tää sillaset kaikki. Ja report. End if not bobber. Dear god. Mä voin sanoa, että äijät jäi vähän leveli 1 puskijuustolle. Ei me mennään sitten banaaniin istumaan. Kaikki. Se on automaattisesti sun se ase. Eikä osu. Hyvä. Tuonkin antaa. Yksi kuoli alla. Oho. Mikä Kalili, what? Hello there. Aina on 2 kuon alla. Aina on tullut niitä voittajat kuin Harri Afkas. Ei, no way. Miten tässä vaihdetaan ase? Auttakaa niin joku. Tero, T on meidän puolella. osuja. Natural terrorists. Mennään ihan vitun perseeseen sinne. Ei, mulla on seuraa kova. Mulla on hidden taku. Tänne. Onko? Aina kaikki tänne vitun kolo ja tullaan täältä. Yksi nahti tähän, me ollaan kaikki kuolta. Takana! Uskovaisia ihmisiä, mitä? Harri, onks täällä joku vielä? Oi siellä vittu on! Siis tää on Tero-kartta, me voitetaan tää. Nyt pitää katsoa kyllä Donkin PC, vittu, tää on sus. Tää ei oo kyllä normaali tää peli. Molemmat. Hyvä. Minima. Taas tuli kato. Hyvä. Saurus tuu. Mikkonen. Saurus on Saurus ikkunassa kyllä, terveellä. saa kyllä koko ajan tuo. Puukkusaurus vittu. Odottelin ihan kauan Donkki. Pitäisikö meitä kattoo taas Saurusta? Se yritys ei tuu 4. kerran putkea siihen. Ei tuu. Tossas. Mistä asti ne ryysti? Se oli banaanirussilla. Uutista. Ei pitää. Siinä on AVP maassa.
Siinä niin. Mä menetin mun Sekä ei paina G:tä. Jäi. Oli muuten Luukkosaurus. Jos Siellä toinen. voi heitti mua naa. Mä heitän nää. Ota. Joo. No, mä heitin ehkä tolleen päin. Mennäänkö russaan vaan tuota B:tä, kun mä ei vittu Joo, alla B:lle vaan, ollut. B:lle vaan. Ne ei osaa, siis ne ei vittu liiku. Alla ne jää. Tausta. Ai. Mikä ryysi? Nice. OP. Ja jos on seuraavasta voitto. Hei boys. Pitäisikö tehdä jotain tyhjää? Siis B-ryke. Tää oli Joo, siinä on jo kaikki osat. Voi olla ylhäällä. paskan päällä. Joo, siinä on. Oho. Tässä. Hei! Let's go! Let's go! T-mappi, muistakaa mitä sanoin. Okei. Leikit. Sieltä saa valita omia kysymyksiä, mitä haluaa. Tästä saa pisteitä tämän verran, kun nää antaa. Hiampionista 20. 20. Yes! Okei. Ja se on oikein. 20 pistettä sinne niin. 5, 4, Se on se 3, 2, 1. Valrusvarmikki. Joo, mä tykkään sitä ideasta. Eikä sanota Farmik, ja sitten tonne, oot sä ihan varma? Ei, se on valus. Okei, Okei. mä otan noin Skindif 50. Tää on noin Tiedät. B. Heimerdinger. Seuraava tiimi. Rod Korki. Hot Rod Ja Core. se tuli sieltä Hot Rod Korki. Sitä on siellä Kyllä ihan vitun huono. Mikähän? Ei vittu mä muistan Tää on teko jotenkin. helppo. Tää on actually helppo. Eikö joo, niin onkin. Leikkaa. Ei varmaan voi vastata. Lisaurus. Siis saas ei. Joku klassikko sanoo. Tiedät idea veikkaa tosta. tän oikein. Tuossa on sensuroitu. Sitten en mä... Lukitaanko Mä botti vastaan vai? botti. En mä Ei väitä löyty, ei mitään löyty. muuta. Seuraavat tiimille. Luulee. Oisko luulee? Luulee. Ei vittu. Voi olla. Ja 3. peli ekasta Ja meidän. sehän se on. Jätettiin vähän yksi kaveri paulla. PTSD, kun me pikataan varus. Veit mä tiedän tää. Mäkin tiedän sen. Mä en halua Kyllä sanoa, mä vähän että veikkaisin, että se tietää. mä en nyt ihan tiedä tarkalleen, tää, liittyykö tää siihen, että se oli yksi Lulu vastassa. Mä lukitsen sen. Kyllä se saattoi olla se. Siko. Pistetään toi Polar 20. Ai vitsi, tää on legenda. Tää löytyy statit plus toi itemi, mikä tossa on. Joku muu vaan ottaa toi Itemin kanssa, koska holy fuck. Se on täys itemi. Eikö se Se ole on Conan täysin ollut? itemi. Se on pakko ottaa Älä, Itemi, älä, koska ei. sillä on 0 Ei kultaa, murre. sillä ei mitään komponentteja. Saattanut ihan... Joo. Okei, ei mennyt Sovitaan tällä niin. kertaa. No niin. Näin takas. 051 ja Divine. Se on Wait. divine. Eikö se ollut yhtään KPtä? Ei mä muistin, että oli 050. Mä laitoin tän siihen sen luukkuun, niin mä muistan, että Divine clearly. Ja luukkuu 50. Okei. Vittu, miten mä näitä tiedä? Ei mitä? Sanooks tää, että joku ei oo ihminen tai joku tämmönen? 2 henkilöä pitää olla. Jekutin. Onks toinen ihminen? Kumpikaan. Niin, se on vähän suhteellista. Rek'Sai. Jekutin ja Puha. Ootko Legendeiltä nähnyt ihmisiltä. Ja siinä oli päivän lamoit riviät, koska mulla ei enempää näitä. Team 1, 450 pistettä, Team 2, 310. Vähän jäi. Okei. Hyvin silti. Vähän sen kiinni.